Niin, nyt tosta tosiaan noi sesonkiostokset saatu. Ja siitä tuli aika paljon. Mähän tosiaan kävin tuolla SP:llä ja tuolla Rakettitukulla ja Tokmanilla ja Halapahallissa. Siellä on näki, mutta tosiaan näitä ei oo saatu. Mä oon nää ite käynyt ostamassa sesonkipisteeltä ja niin tuli nyt sitten aika paljon. Niin lähdetään katsomaan mitä se tuli. No niin, ensiksi sieltä lähti SP-thundereita. Me käytiin Kympiltä auki Savoimaa ja siellä oli SP-myyntipiste. Sieltä käytiin hakemassa SP-thundereita. Näitä ei enää ollut myynnissä, mutta niitä oli vielä jonkun verran, niin ne oli poistomyynnissä siellä 2 € paketti. Ja niitä tuli 8 pakettia. En ottanut enempää, koska no en tiedä, mutta kun ajattelin, että otan Tukulta, kun oli 1,90 € thunderit, niin otin näitä SP-thundereita vaan 8. Mutta ehkä käyn vielä hakemassa lisää, riippuu vähän se, että mikä on tilanne. Niin sit siirrytään seuraaviin. Thunder King ja SP:ltä käydään ekana SP-ostokset läpi. Niin Thunder King, nää on tämmösiä ihan hyviä tonne isompia kuin nämä SP-thunderit. Ja nää oli ihan kovia. Mä katsoin noista jo videon, niin kyllä niillä saadaan jonkunlainen väri aikaiselle taivaalle. Ja sitten oli näitä Thunderballsia. Näissä on niinku 5 laukasta aina yhdessä putkessa. Ja niinku tossa on eri värejä. Noita ei ollut tosiaan kuin 1 paketti. Ja näitä oli täällä 2. Ja siinä oli nyt SP:n nämä kaikki raketit. Ja sit siirrytään Tokmannin raketteihin. Ensimmäisenä lähti tykäreitä. Niitä olikohan 5 pakettia taisi olla näitä. Joo, 5 niitä oli siinä. Ja laitetaan nekin tonne noin tornin jatkoksi. Sitten katsotaan täältä vaikka nämä. Nää oli tähtihetki. Mä ensiksi katsoin kuvasta, että nää on jotakin pieniä ilmapommeja. Ja mä en lukenut yhtään sitä tekstiä, niin nää olikin tommosia suihkuja, tuli suihkuja, sitten en viittynyt enää sanonut tiskillä, että en mä haluakaan niitä. Niin niitä tuli 2 pakettia, mutta eipä se haittaa. Sitten sieltä lähti pavattimattoi 2 Tokmannilta. Nää oli uutuus, näitä ei ollut ennen ollut. Tai on näitä varmaan joskus ollut. Nää oli mustaruutipapaatteja. Saa nähdä, että onko nää hyviä. Sen näkee sitten uutena vuotena. Sitten siinä nämä oli nyt tuolla Tokmannilta nämä ja nuo tykäärit oli Tokmannilta. Nyt voidaan siirtyä Halapahallin rakettiin. Ensimmäisenä tämmönen nätti Finlandia pata pikkunen. Tää oli, olisiko ollut 15 € luokkaa. Semmonen ihan hyvä pata, että eihän tää vielä vertoja mihinkään karatin ja samanhintaisiin patoihin, mutta tämäkin ihan toimiva. Sitten Halapahallista oli nipputarjous 10 5 pakettia, niin otin näitä Magnum Thunder Kingeja. Nää en tiedä onko hyviä, en oo ikinä ampunut. Sitten Super Thunder Kingeja ja nää ei ollut mitään hirveän hyviä. Sitten kunkkupaukkuja, näitä oli 1. Sitten oli toinen tämmönen Magnum Thunder King ja näitä oli vielä 1. Sitten Halapahallista lähti vielä tankkeja 1 paketti. Nää en tiedä onko hyviä, mutta otettiin testi. Tossa nyt oli sitten tosiaan nuo Halapahallista raketit, niin sit mennään Rakettitukun raketteihin. Perinteisesti lähti turbothundereita, mutta mä otin näitä nyt oli 12 pakettia, ne oli 1,90 € tarjouksessa. Niin otin niitä sitten 12 pakettia, viime vuonna ei ollut ihan pari pakettia vaan, niin tarjouksen perässä otin 12.
No niin, siinä olisi kaikki thunderit ja luulisin, että nämä riittää nyt tähän uuteen vuoteen. Näitä tuli nyt näitä ilmapommeja tänä vuonna tosi paljon. Ja laitetaan nämä vaikka tänne eteen. Voi kaatus vaan nämä tornit. Se on vaarana. Sitten mennään jättitykkeihin. Nää on hyviä. Nää oli uutuuksia ja halavoja. Ne oli muistaakseni 5,90 paketti. Ja nää jysähti hyvin ja oli hyvä efekti. Ja kaikki ne on suhkot isoja. Suhkot isoja, mä voin näyttää. Ne on tommosia ihan hyvän kokoisia. Saman kokoisia kuin Thunder Kingit. Tässä on Thunder Kingi ja tässä on jättitykki. Niillä on ehkä sentti pituuserua. Toisessa ei ole pilliä, toisessa on. Joten kyllä SP varmaan tämänkin vie, mutta kummassakin oli hyvä efekti, niin otin sitten Tukultakin näitä. En tiedä muistinko sanoa, mutta näitä oli 4 pakettia. No niin, siinäpä ois kaikki jättitykit. Laitetaan ne tonne turbothundereiden viereen. Ja sit voitais mennä niihin. Täällä alkaa olla vikat. Kunkku tykkää. Näitä oli sen 2. Näitä nyt pitää olla jokainen vuosi. Nää on ihan perinteisiä, kaikki tietää minkälaisia nää on ja nämä posahtaa tosi hyvin. Niin niitä sitten 2 pakettia on otettu ja nää oli 10,90 taas olla paketti. Niin kuin viime vuonnakin. Mutta joo. Ja sitten Rakettitukulta vielä lähti iso Thunderpata. Niitä oli 2. Ja nämä on semmosia hyviä pikkupatoja, jos niinku haluaa halavalla pikkupatoja. Eihän nää hirveän hyviä oo, eikä nää kestä hirveän kauaa. Mutta ihan semmonen, että voi käyttää ja ampua ja että laittaa sinne joskus, kun saa ruveta ampuun 6 aikaan, niin laittaa siinä aluksi menemään. Ja sitten Tukulta lähti vielä 6PM-pata. Mä en oo kattonut tästä edes videota, otin se ihan summassa. Ja voi olla hyvä tai ei oo hyvä, mutta otettiin testiksi, kun oli niin halpa. Niin se siihen ja siinä nyt on nuo. Sitten siellä oli vielä Tukulta, otin en tiedä miksi, mutta Highlightsia 1 paketti. Otetaan vaikka tonne. Sitten kaupan päällisenä tuli vielä Tukulta taikaruoska, kun osti yli 20, niin sai nää kaupan päälle. Mut siinäpä olisi oikeastaan koko vuoden setti. Kylläpä minusta oikeastaan ampuu varmaan koko vuoden, että vuoden eestä. Jos tykkäsit tästä videosta, tilaa kanava ja tykkää videosta. Ja uutena vuotena näistä tulee sitten videokoneita ammuttaa. Ja saa nähdä, saako kaikki ammuttua. Mut se ja sitten nähtäväksi uutena vuotena. Se olisi moro.